Siinä on tätä kasviornamentiikkaa, dynaamiset muodot. Siitä ei voi erehtyä. No tässä olisi nyt sitten Upon pystyuunin luukku ja pönttöuunin malli. Tämä on vähän jumissa, niin ei päästä avaamaan tuota varsinaista luukkua, mutta täältä päästään katsomaan. Ja tuossa on tuo Verstaan alkuperäinen leiviuuni luukku. Ja tervehdys taas ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa voitaisiin vähän tutkia, minkälaisia erilaisia tyylejä ja malleja on ollut noissa tulisijojen uunin luukuissa tuolta 1800-1900-lukujen taitteesta aina tuonne 1950-luvulle asti. Eli me mennään vierailemaan muutamassa eri kohteessa. Sitten käydään vielä tarkistamassa nuo meikäläisen Verstaan tulisijaluukut. Ja sen jälkeen sitten tutkitaan hiukan noita tommosia irtoluukkuja, mitä löytyy henkilökohtaisesta varastosta, kun on tullut pelastettua hävityksen ja purun alta. Mutta tosiaan, sen pidemmittä puheitta, niin voitaisiin hypätä sinne ensimmäiseen kohteeseen ja mennä kurkkaan, että minkälaisia uuneja ja uuninluukkuja sieltä löytyy. Me voitaisiin nyt sitten aloittaa tämmöisestä tyylipuhtaista Jugend-luukkuparista, joka on tämmöisessä yli 110 vuotta vanhassa pönttöuunissa. Ja tämän tunnistaa siis Jugendiksi siitä, että tässä on näitä dynaamisia muotoja ja tämmöistä kasviornamentiikkaa. Eli nämä semmoiset turhat kruusailut lähti uusrenessanssi-kauden ajalle tyypilliset. Ja sitten otettiin vähän niin kuin semmoisia luonnonläheisiä ja kansallisromanttisia teemoja näihin tyyleihin. Ja tässä on nyt siis tosiaan aivan tyylipuhdas Jugend esimerkki luukkuparista ja sisäpuolella on sitten kipinä ritilä ja Porin valun vanha leima löytyy tuolta. Ja pienellä käytöllä on ollut tämä kyseinen uuni, että siellä näkyy hyväkuntoiset tulitiilet ja nuo valmistajan leimakki vielä ihan täydellisesti. Että tässä on komia tämmönen pönttöuuni kyllä. Seuraavaksi olisi sitten tämän näköinen luukkupari ja se löytyy pönttöuunista. Eli tuo kaareva kehysmalli. Ja tyylillisesti tämä on nyt varmaan sitten jotakin semmoista kansallisromantiikan ja Jugendin aikakautta. Sen puolesta puhuisi se, että tämä on aika tämmöinen tietyllä tasolla pelkistetty, että aika hillityt nuo kuvioinnit, mutta kumminkin siinä on tämmöistä dynaamisuutta ja vähän tämmöistä ornamentiikkaa sitten niin kuin sillä tyylillä, mitä se kansallisromantiikan ja Jugendin aikakaudella oli. Mutta ihan varmuudella en kyllä silti mene sanomaan. Tämä ei ole ihan niin tyylipuhdas Jugend. Mutta Porin valuun tuolla on toi BMW-leima. Ja vanha leima nimenomaan vielä, että tämä on joko tämän talon ikäinen tai vanhempi luukkupari 1900-luvun alkupuolelta suurella todennäköisyydellä. Ja kipinäritilä löytyy sisäpuolelta ja tämä on ollut vähällä käytöllä tämä tulisija. Sitten olisi tämmöinen hyvin kruusailtu uusrenessanssi-luukkupari. Ja tämä on pönttöuunissa tämäkin. Ja no saadaanko auki? Porin valun valmistama. Siellä näkyy tuo BMW ja kipinäpelti. Tämä ritilä on särkynyt, että kovilla lämmöillä pidetty aikanaan tätäkin uunia. Mutta luukut muuten aika hyväkuntoiset ja jos tykkää, niin mikäs siinä, mutta oman makuun vähän turhan kruusailtuja nämä uusrenessanssiset, että tämä on joku 1800-luvun loppupuolisko, josta nämä juontaa juurensa. Tämä tässä nyt sitten on kakluuni, jossa on tämmöiset ouet peltiluukut. Tämä on tämmöinen joku niklattu messinki. Tuolta näkee hiukan alareunasta tuo pinnoite tuosta vähän lähtemässä irti. Mutta muuten on aika siistit ja pienellä kiilotuksella
saisi komiat. Sitten täällä on hiukan tuommoista koristekuvioa, tuommoinen 3 viivaa, mikä kiertää. Mutta yksinkertaiset ja hillityt, ja sisäpuolella on tämmöiset kipinäluukut sitten erikseen, ja näistä näkee, että kovilla lämmöillä on tätä aikanaan pidetty, että nuo on vääntynyt muodottomiksi ja kakluuni on kanssa vähän särkynyt tuosta alareunasta. Ikä huomioon ottaen ei ole silti kovin pahassa kunnossa tulipesä kuitenkaan, mutta tämmöinen taas hiukan erilaisempi uuni. Tässä on nyt tämmöinen hiukan tuoreempi rintamamiestalo-aikakauden huoneuuni ihan tiilipinnalle, ja siinä on myös tämmöiset hienet kierretyt rautatolpat etunurkissa. Ja tässä on tämmöiset aikakaudelle tyypilliset aika hillityt uunin luukut, ja upo on tässä valmistajana. Tämä on tämä klassinen liekkimalli tuosta 30-, 40- ja varmaan vielä 50-luvullakin valmistettu. Hyvä kuntoinen, siinä on nuot venttiilitkin tuossa ja kipinä rivillä, joka on kyllä särkynyt, että kovalla lämmöllä on tätäkin aikanaan pidetty. Mutta tosi tyylikäs ja oman aikakaudensa malli kyllä. Tämä luukkupari on nyt sitten myös rintamamiestalosta, mutta eri kohteesta kuin tuo edellinen. Ja tässä on tämä aikakaudelle tyypillinen tämmöinen hillitty luukkupari, jossa on tämmöinen moderni kuviointi. En ole ihan varma, mitä se nyt esittää, mutta kumminkin tommonen näkemys jostakin. Ja Porinvalun valmistama ja tuolla uudemmalla leimalla. Uuni itsessään on tämmöinen kakluuni, eli ei ole tätä aikakautta. Ja katoin, että tämä oli Turun Kaakellitehtaan mallistoesitteessä 1920-luvulta. Ja mielestäni tämä edustaa jugendia noin koristelun ja tyylin puolesta. Mutta hyvin se tänne istuu rintamamiestaloon. Ja tuo luukku on myös tosi kaunis ja sopii tähän rakennuksen henkeen. Ja seuraavaksi on tämmönen E.J. Leinon Puuhellan luukku. Ja tässä nyt mitään sen kummemmin ihmeellistä on. Tämmönen hyvin hillitty ja vähän tuoreempi versio varmaankin. Todella hyvä kuntoinen kaikin puolin. Että se E.J. Leinohan valmisti muun muassa niitä puuliesiä, jotka oli yhdistetty näihin savupiippu- tai hormipatteristoihin, jolla puuhellan avulla sitten lämmitettiin koko asuinkerrosta. Mutta en nyt tästä oikeastaan osaa sitten sen kummemmin sanoa, mutta hieno luukkupari kyllä, että tämänkin kyllä vielä johonkin saisi ehostuksella. No tässä olisi nyt sitten Upon pystyuunin luukku ja pönttöuunin malli. Tämä on vähän jumissa, niin ei päästä avaamaan tuota varsinaista luukkua, mutta täältä päästään katsomaan Upon leima takaa. Ja tämä Upon tarinahan alkoi tuosta Askon huonekalusta. Sen rinnalle perustettiin tämä Upo Metalli tai Valimo, mikähän se oli. Ja vuosi oli 1938 ja siitä lähtien sitten näitä oli tehty näitä Upon uuniluukkuja. Ja tässä on nyt varmaan näitä aika lailla ensimmäisiä 30-40-luvun taitteen malleja. Saattaa olla joku myöhempikin, mutta kuitenkin tämmönen pönttöuuni aikakausi vielä ja liekkikuviolla hyvin klassinen etenkin näissä Upon luukuissa ollut. Ja hyvä kuntoinen tämä, että tämän kun tästä herättelisi niin, ja vähän eostaa, niin vallan hyvä luukun saisi johonkin uuniin. Sitten on tämmönen vähän eksoottisempi Porin valun pystyuunin luukku. Tässä tulee hiukan mieleen ne vanhemmat Porin Matin luukut, että hiukan saman tyylinen. Ja tässä on tämmönen niklattu salpa, se on vähän jäykkä. Koitetaan sitten saada auki. Tuolla oli jossain tuolla on näkynyt Porinvalun leima. Sitten on tuommoinen kipinäpelti siinä vielä sisäpuolella. Mä oon kaikin puolin ehjä. Ilmeisen vähällä käytöllä ollut aikanaan. Ja tämä on siitä jännä, että tässä on tämä
ilmoventtiili tuossa yläpuolella. Sitten on tämmönen hieno tekstuuri tässä. Mielestäni sama mikä niissä vanhoissa porimateissakin on. Että samaa aikakautta todennäköisesti mitä nekin. Tästä löytyy muutamakin erilainen leiviuuniluukku. Kaikki Porin valun valmistamia ja on tämmönen yksi kapea malli tuolla kruunuleimalla ja ilmaräppänällä ja sitten on tämä sama mutta hiukan leveämpänä. Ja tuossa on tuo Verstaan alkuperäinen leiviuuniluukku. Eli se on tämmönen todella leveä ja vähän korkeampikin, että siitä on kyllä iso halkoa mahtunut leiviuunin sisälle, kun on lämmitelty. Eli nämä kaksi on sitten jostain sieltä 30-, 40-, ellei jopa 50-luvulta. Ja tuo on sitten jostain 1900-luvun ihan sieltä alusta, ellei 1800-luvun loppupuoliskolta. Tässä on yksi tämmöinen porimatti tällä vanhalla luukulla. Tämä on nyt sen verran jämähtänyt, ettei päästä kurkkaamaan sisälle, mutta mitä sitä näkee, niin tämä on ihan tyysti erilainen, mitä sitten se uudempi malli, mitä meikäläiselläkin on kotona. Täältä löytyy sitten muuten nämä samat, että on tuo tuhkaluukku ja sitten tuo nuohousluukku tuolla alla. Ja porimatti lukee ihan tuossa edessä. No nyt me ollaan päästy tänne Verstaalle ja täällähän on tämän nykyisen leiviuunin luukkuna tämä Porin valu valmistama leiviuunin luukku. Ja se on vanhempaa mallia, eli siinä on vielä tuo BMW-leima. Ja se on vielä siitä jännää, että yleensähän ne BMW-leimat on semmoinen suora teksti vaan, mutta tässä on tuommoinen ympyrä, jonka sisällä sitten nuot kirjaimet mukailee tuota rinkiä, että se on vähän tommonen tyylitellympi. Ehkä havaittavissa jotain semmoisia art deco-piirteitä. Niin en ole ihan varma, että onko tämä nyt sitten joku semmonen, että siinä kun 30-luvulla taisi tulla se semmoinen kruunuleima, missä lukee jo ihan Porin valu, niin tämä saattoi olla joku välimalli ennen sitä sitten, kun siirryttiin siitä vanhasta BMW-leimasta Porin valuleimaan. Mutta tosiaan en nyt mene vannomaan, ja jos joku tietää, niin voi kertoa sitten tarkemmin, että koska tämä leima on ollut käytössä. Jostakin niistä Porin valun vanhoista mallistolehtisistä varmaan löytyisi tämä, että miltä vuodelta tämä leima on. Mutta en aika itse ole törmännyt vielä semmoiseen. Sen alkuperäisen leivinuunin luukkuhan oli ainakin 15 senttiä leveämpi mitä tämä nykyinen, kun se uuni oli sen verran massiivinen, eikä tätä uutta voitu enää sitten rakentaa yhtä suureksi. Niin siinä sitten piti vaihtaa se tämmöiseen hiukan kapeampaan malliin, mutta tämä kyllä sopii tähän niin kuin nenäpäähän, vaikka olisikin ehkä hivenen nykyaikaisempi malli, niin menee kyllä ihan tämän rakennuksen aikakauteen ja tyyliin, jos siitä näkökulmasta miettii. Ja tässä Verstaan puuhellassa on myös näitä kierrätysluukkuja. Nämä on talon vanhoja luukkuja, kaikki uudelleen käytettynä. Ja Porin valun valmistama, täältä pitäisi löytyä leima. Joo, tuolla on tuo BMW ja tuolla vanhan tyylisellä leimalla ja sitten on tämä paistiuuniluukku ja siinäkin on tuo BMW sisäpuolella. Nämä on varmaan jotakin tämmöistä kansallisromanttista tyyliltänsä tämän kuvioinnin perusteella. Se on meikäläisen arvaus. Tuommoista. No tossakin nyt kun miettii, niin vähän tuommoista art deco tyyliä, mutta jotakin kansallisromantiikan vaikutteita varmaan ja semmoista 1900-luvun alkupuolen muotokieltä. Täältä löytyy myös tästä kannen kehyksestä niin tuo BMW-leima. Se on aika komia, että vaikka ei ole autotallissa Pemaria, niin Verstaalta löytyy muutamakin Pemari. Tämän on tämä leiviuunin tuo luukun yläpuoli tosi nokinen ja se johtuu enimmäkseen siitä, että se ensimmäisen polton yhteydessä, kun piti tuolta sisältä nuot holvikaarituet polttaa, niin se ei sitten hiukkaakaan vetänyt, kun jäi ilma-aukot aivan liian pieneksi. Täällä oli
tupa aivan täynnä sankkaa savua, mutta sitten onneksi kun se lopulta romahti, niin johan se alkoi vetämään ja savut hävisi sitten piipun kautta, mutta tuo sitten jäi tuommoiseksi, että se kerkesi siinä aika hyvin pikeentyynkin, mutta se pitäisi ehkä siitä rassailla sitten, kun jossain kohtaa saisi aikaiseksi, että tämä rappaa. Se on sitä rappausta hyvän aikaa odottanut jo, mutta katsotaan, jos jossain kohtaa saa aikaiseksi. Voisin tähän kohtaan myös linkata ton video, jossa käsittelen tämän entisen leivintuvan ja nykyisen verstaan restaurointia, ja siinä on myös tämä leiviuunin uudelleenmuuraus käytynä läpi, eli linkin pitäisi jostain täältä ylänurkasta löytyä. Mutta kiitoksia taas oikein paljon, kun viihdyitte videon parissa, ja jos sisältö kiinnostaa, niin heittäkää kanava tilaukseen, niin nähdään sitten myös seuraavien videoiden äärellä.